Tervetuloa asiakastiedon uuteen elinkeinonharjoittajan Y-tunnushakupalveluun. Palvelussa voit helposti tarkistaa, onko henkilö yksityinen elinkeinonharjoittaja. Palvelu löytää tiedot myös sellaisesta elinkeinonharjoittajasta, joka ei ole rekisteröitynyt kaupparekisteriin. Palvelu löytyy asiakastiedon hakupalvelussa. Valitse henkilöhaku. Syötä tarkistettavan henkilön henkilötunnus. Täältä löydät uuden elinkeinonharjoittajan Y-tunnushakupalvelun. Paina Hae. Nyt meillä on tulos. Henkilö on elinkeinonharjoittaja. Näytämme palvelussa toiminimen Y-tunnuksen sekä yrityksen perustietoja, kuten esimerkiksi yrityksen toimiala ja aktiivisuustiedon ja onko se rekisteröity kaupparekisteriin. Jos haluat tarkistaa henkilön luottotietoja henkilötunnuksella, klikkaa tästä. Täältä näet yritysfaktat ja luottotiedot Y-tunnuksella. Jos henkilö ei ole elinkeinonharjoittaja, tulos näyttää tältä. Varmistathan, että olet kirjoittanut henkilötunnuksen oikein. Kiitos.